Tämmönen nopea kysymys vain tässä ennen kuin aloitellaan, että otetaanko Myst Survival-peliä vai otetaanko Hunteria. Jos otetaan tänään Hunteria, otetaan huomenna Mystia ja päinvatsoin. Mutta nyt voit sinne kommenttiosioon luikauttaa kommenttia pikku sormillasi ja vaikuttaa asiaan, kumpaa otetaan Mystia vai Hunteria. Lasken tuossa ennen aloitusta, että kumpia on enemmän ja sen perusteella mennään. Eli jos tänään Mystia, niin huomenna Hunteria, ja jos tänään Hunteria, niin huomenna Mystia. Näin me tehdään, ei muuta kuin nähdään. Minä lähden kokkailemaan nopeasti. Kauhea nälkä, kauhea nälkä. Palataan.